Moikka! Mä näytän nyt, miten mä neulotan itseltäni purentalihaksia. Eli samoja lihaksia, mitä sitten monesti asiakkaidenkin kanssa. Ja keskityn nyt sitten kahteen pinnalliseen lihakseen, eli massetteriin, joka tulee tänne leukaluulle, ja sitten ohimolihakseen temporalis, joka on täällä ohimolla. Ja täältä massetterilta niin löytyy yleensä kaksi hyvää kohtaa. Täältä ihan tämän leukaluun kulman yläpuolelta ja sitten toinen hyvä paikka täällä poskiluun alla. Ja sitten taas temporalis, sille löytyy hyvä paikka tästä pienestä kuopasta täällä silmän ulkopuolella. Ja neulatukseen käytän yleensä tätä ihan ohuinta neulaa, eli 0,16 millistä. Ja näissä on tämmönen holkki, jossa ne on helppo laittaa, sillä saa vähän napakammin laitettua sen. Otetaan tuolta ylhäältä, eli tunnustelen sen kireimmän kohdan sieltä ja katon, että siinä ei olisi laskimoa. Vähän sykkeitä siellä tunnustelee, eli laskimot ja valtimot menee siellä samoissa nipuissa. Ja sitten suoraan sinne kalloa kohti. Ja siinä saattaa olla vähän kireempi tuntemus ensi alkuun, varsinkin jos on bruksausta, puree hampaita yhteen, niin voi olla aika napakka se kalvo. Sitten täältä toi leukaluun kulma. Siitä 15 ylöspäin, niin tuntuu tommonen kireä juoste. Tuolta. Noin vähän pyörittelemällä saa sitä neulaa sinne asettumaan. Ja tosiaan kun tuntuu sellainen paineen tunne, niin ollaan hyvässä kohdassa. Ja näin kun olen itse tähän jo jonkun verran tottunut, niin pystyn samaan aikaan puhumaankin, mutta asiakastilanteessa niin pyydetään näyttämään peukalolla, jos on hyvä ja ei niin hyvä tai huono, koska sitten puhuminen ei välttämättä tunnu mukavalta. Leuan liikuttaminen. Sitten täältä poskiluun alta haen tosta kohdan. Ja näin, ja siihen vielä tietysti vähän huonosti näkyy tämmöiset kapeat neulat. Mutta tuossa tämmönen viritys. Ja ehkä semmoisen 10-15 minuuttia annan olla paikallaan. Voi olla, taitan tosta toisenkin puolen vielä ja nautin tästä. Moi!